Jos ajattelee sitä, että vanhalla radiolla hakisi hyvää musiikkiohjelmaa, kanavaa, niin siinä kanavien välillä kuuluu ritinää ja rätinää ja kohinaa ennen kuin se valikoitu kanava tulee puhtaana äänenä ulos. Niin samantyyppisiä rätinöitä. Eli verkossa on nykypäivänä koko ajan, puhutaan popcorn-kohinasta, yliäänistä, erilaisista transienteista. Ja nämä tekee semmoisia iskemiä. Hyvin yksinkertainen käytännön esimerkki voi olla se, että niin tämmöisen isomman kauppakeskuksen jonkun alueen esimerkiksi kassakoneet eivät välttämättä toimi niin kuin pitäisi. Eli nämä häiriöt sotkee, että sinne tulee yliääniä ja ne sotkevat sitten järjestelmiä. Kun verkossa on semmoisia ilmiöitä, ääniä, joita ei sinne haluta, niin niihin pitää tarttua. Siihen on isossa kuvassa kaksi eri ratkaisua. Toinen on se, että katsotaan, millä lailla vaimennetaan ne häiriöitä aiheuttavat lähteet. Eli pystytäänkö niiden kytkentöjä esimerkiksi suodattaa, filtteroida siten, että sieltä ei heijastu muuhun verkkoon päin näitä häiriöitä. Ja sitten taas toisaalta, jos ei pystytä vaimentamaan häiriön lähdettä, niin millä lailla yrittää vaimentaa vastaanoton puolella. Eli miten leikkaa häiriötä pois.